Mä oon huomannut, että kun kiertää tuolla isoissa firmoissa, niin mitä isompaa firmaa menee ja mitä isompaa dirikkaa siellä tapaa, Skandinaavian johtajaa, tuhannen päämiestä, mitä korkeammalla ollaan hierarkiassa, niin useimmiten sitä enempi se jätkä on kuutamolla siitä, mitä tapahtuu ruohonjuuritasolla siinä firmassa. Sitä enempi on niinku ulapalla siitä, mitä tapahtuu siellä, missä ihan todellisuudessa asiakas kohtaa brändi. Ja mä mietin, että mistä hitosta tää voi johtua, kunnes mä luin tiibetiläisten bönmunkkien filosofiaa ja siellä kerrottiin tarina jaetusta kokemuksesta. Ajatus oli suolakiteestä. Joo. Jos ihminen tietää suolakiteen koostumuksen, rakenteen täydellisesti, tietää sen kemiallisen kaavan, ymmärtää runouden ja taiteen keinoin kuvailtuna monipuolisesti, miltä sen kuuluisi maistaa, mutta ei ole kuitenkaan koskaan itse maistanut suolakidettä, kokemus ei ole koskaan täydellinen. Kun taas sitten samanaikaisesti, jos kaksi ihmistä, jotka ei välttämättä edes tiedä suolakiteen kemiallista kaavaa, on maistanut suolakidettä kielen päällä, ne pystyy välittömästi palaamaan siihen jaettuun kokemukseen ja ne ymmärtää, mistä on kysymys siinä, kun sitä maistaa. Ja tää on juuri se probleemi isoissa firmoissa. Isot dirikat eivät omaa jaettua kokemusta ruohonjuuritason työntekijöiden kanssa siitä, että miltä se käytännössä tuntuu, kun asiakas tulee ovesta sisälle, mitä siellä ihan oikeasti asiakaspalvelutilanteessa tapahtuu. Ne katsoo vaan Excel-taulukoita, katsoo strategioita, näin tämän kuuluisi toimia, mutta jaettu kokemus puuttuu. Se on vähän sama, kun teinipojalle koittaa selittää, että sit kun susta tulee isää, niin kaikki muuttuu. Silloin sä niin kuin menetät sen, että sä et enää ajattele omaa ittees, kun se lapsi on sun elämän keskipiste. Siinä teinipoika vaan nyökyttelee ja sanoo, että joo, niin se varmaan on, mutta ei sillä ole aavistustakaan ennen kuin sillä oikeasti on se lapsi sylissä. Mut mulla on hei tähän ratkaisu. Kaikki isojen firmojen dirikat, kipkap linjalle työharjoitteluun. Sillä lailla se jaettu kokemus saadaan aikaiseksi. Yksinkertaista. Kiitos.